poveria tänne niin paljon, että lähtee. Niin, mulla oli tossa tarina siitä, että viimeksi mä oon ajanut motoparkissa 8 vuotta sitten. Ja silloin kun ensimmäisen kerran mentiin sinne mentiin yllättäen kiireellä. Harjoituksiin oltu paljon rajoittu ja ensimmäisiin kisavetoihin. Ja siinä on sit semmonen niinku aika jyrkkä mäki, tosi jyrkkä mäki, että sinne mä en nypyn taakse enää niinku ollenkaan. Ja tänään niin muistelin sitä, että sinne piti niinku lataa kuitenkin siihen mäen päälle niin paljon mitä uskaltaa ja vehkeet kehittää. Ja sinne sitten mä latasin sinne nelosella ja katon, että se menee niinku loivasti tollain oikealle kartaan niinku nätisti. Ja pääsen sen mäen päällä, niin huomaat, että voi hemmetti, että tämähän menee vasuriin tämä mutka. Ja siinä oli pikku situation siinä niin 140-150 kääntää sitä sinne vasuriin, kun on niin ajattelut, että menee tonne päin ja täysin. Niin käytiin ihan sillä aavistuksen hiekan puolella. Ja mä tiedän kyllä, missä nämä osat niin on. Että se on itse asiassa viimeksi, mä oon silloin ajanut, että mä oon sen jälkeen, jos siellä onko yhden kerran sit vai kaksi kertaa elämäni aikana siellä motoparkissa ajanut, että saa nähdä, miten me selvitään. Viime kerrasta on kyllä aikaa. Ja tänään ne jätkät harjoittelee siellä sitä rataa ja me mennään huomenna aamulla sinne livenneen mieleen, että olisiko ollut reenin paikka. Mutta toivotaan, että nyt siinä murskeella vedetään. Sitä mä kyllä mietin, että tässä on 4 vaihetta. Vetääkö sinne isommalla vaihteella 4, mikä vastaa ton auton 5, vai meneekö 3, mikä on suora vaihde. Että pesämällä jotain 160 3, että siitä voi jokainen laskea sitten, että mitä 4 jotain. Katsotaan, mikä vaihe sinne ylämäessä tuupataan sisään. Vielä ei jännitä, mutta katsotaan sitten lähempänä sitä ajankohtaa, että rupeeko se sitten jännittää. Haetaan poveria tänne autoa, että jaksaa sinne 4 mennä. Mikä juttu? Me vedettiin stuntti seis heti tässä niinku aamulla. Harvon näkee, että kun auto ei vielä ollut kertaakaan edes käynnissä, niin tehdään remontti. Traileris tulos ja paskaks. Toi makkas on saatana kaikki rikki. Eikä edes käynnistä. Tän takia ei tarvi käydä salilla. Niin. Mut toisaalta ihan silleen positiivista tämä ohjaus, mikä tästä meni paskaksi, niin se meni tässä eikä tossa ekas mutkassa. 105. Mun mielestä tässä ei ole mitään positiivista. Ei tarvi. Laita ne kilpurit kulkee! Kuseen, miten? Kukit. Keuhat keskeen. Nosta. Hei, nousee. Ja uskon nyt. Nousee koko ajan. No. Heti on. Otettiinko me se toinen hammasta, onko mukaan? Ei, kun se on skylle hamma. Näis 14. Niin joo. On näis 14. Ei kai semmoista tarttunut. En mä usko, että meidän mikään hammastanko on paska, kun ei hammastanko vaan räjä. Siellä on varmaan nivel mennyt poorit tai nyksähtänyt irti tai... Ihan iisitti myös. Sain tietää, että se on vaan pultti, mikä siellä on irti. Tää hammastangas, kun on ne poorit. Niin. Sitten on se, mihin tulee pultti, jos puristaa tälleen. Niin. Se pultti irtos. Pultti irtos. Tai se on varmaan irronnut jo. Niinkö? Toihan olisi voinut käydä ihan missä vaan. Toihan olisi voinut käydä ihan missä vaan, että meillä on sellainen ohjaus. Ei mennyt tonnia. Ei vielä. Budjettimatkat me laitin tähän vähän esimerkiksi, että jos näitä kolehteja tulisi. Siinä saa heittää alun. Ja sulla olisi hattua laittaa siihen alle. Kävikö se? Joo. Käännä rattiin vasemmalle. Pidä. No, koita kääntää. Vasemmalle? Joo. Ratti ei ole lähellä, ehkä suora. Ei haittaa. Mutteri. Tarvitsä lenki? Joo. 13. Varmaan. Se teet sen noin päin. Mä voi vittu, nyt juoksen mutkia ihan oikeesti. On sillä aika rujo. Tää on niin kaunis auto muutenkin, että nää on just nää lukot, mitkä pitää olla tuo sisällä. Eiks jokaisessa on se parempi ja rumempi puoli? Jos ottaa kuvia. Tää oli Samin. Tää oli se Markus. Niin ette sanois, että itte tein. Tää taas tuli ihan priimaa. Tää on oikeesti. Nytkö se toimi? Tämä. No. Radallahan se selvä. Niin. Mä voin sanoa, että tää toimii, kun sit mä oon vastuussa. Mulla lähti ruuvi päästä. Kypärästä lähti ruuvi. Mikä se on niin justiis? Voi päästä vaan putoon ne ruuvi. Ensin siellä pitäis olla jotain, mitä putoisi. Yeah.
Katohan. Täällä oikein saa vetää suut makeeks, on omaria ja siikataas minkälainen siellä on. No niin, se on ihan selkeä Silvia. Asia. Voittaja auto. Haluatko sä mennä fiilistelemään tänne autoon? Sinne vaan. Ota katsot ettei parvi. No niin, ei se ollut mitään. Keuksien kautta voittoon. Vai miten se meni? On löystynyt kuvalta. Siis tää on liikkunut. Mä näen silmällä, kun tää on eri kohdassa. Vähän remonttia okay. Tulee. Näytä sitä vannetta. Kuuluu äsken vähän ihmeet, ihmeelliset rohinaa. Ei mitään, vedä ulos. Sorvattiin tota meidän. Se on vissiin vedetty niin ulos kuin saa. Ei, no pakkohan se on löystää sen verran, että saadaan se linjaa ja siis vetää kiinni. Olosuhteisiin nähdä ihan hyvin, että vissiin elossia on nyt lajitteluissa. Toistaiseksi joo. Joo. Ihan jeppis. Siitä on hyvä jatko. Joo. Se tokaa veto on saanut ihan samanlaista latausta, että meni vähän yliryttämisen puolelle. Meinaas mennä pihalle tuolla, rengassa oli jo vähän loppua. Mut ihan pääsi yllättää jopa itteni. Hieno. Jes, eka ajettu voitto. Pihlava jäi äsken taakse. Seuraavaksi on Sepu vuorossa. Onneksi olkoon Sepulla voitosta. Unohtui tossa lopussa näköjään kertoo loppufiilikset, mutta oli ihan jees siltä reissulta. Kuvataan niitä sitten seuraavalla reissun lisää ja yritetään muistaa. Tänä viikonloppuna mennään radalle Kominskaboihin Jurvaan. Tulkaa moikkaa sinne, jos olette siellä päin. Ja sit, jos te haluatte tämmösiä tuubihuiveja, tälleen kun syksy kylmenee, käykää ostaa niitä verkkokaupasta www.finrip.com/verkkokauppa. Sieltä pystyy tilaa itselle, että on niinku tyylikäs. Voi mennä vaikka piiloon tälleen. Hei, kiitos kun katsoit videon. Jos tykkäsit näistä
tilaa meidän kanava ja paina tykkää ja kommentoi tietty, niin se tuo nämä videot sitten ylös noissa parametreissa tai missä ikinä YouTube-jutuissa. Ensi viikolla tulee video ainakin tuolta Epualta ja katsotaan saadaanko me toi Botniaringin video ulos jo ensi viikolla. Koitetaan, riippuu miten kiirettä on. Mut kiitti kun jaksoit katsoa tämän videon ja seuraavaa kertaa. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out.